Moi, mä oon Anssi Viskari, paremmin tunnettu varmaan Mr. Lotharina. Mulla on vähän toisenlainen ammatti, tai mulla on itse asiassa montakin ammattia. Yksi niistä on aikuisviihde, ja se herättää aika paljon kysymyksiä ja aika paljon tunteita. Jotkut luokittelee mut heti sen mukaan sellaiseksi, että toi on tollanen vähän pervokaveri, kun se tekee tollaista ammattia, mutta sitten ne, ketkä tuntee mut, niin tietää, että mä oonkin ihan normaali ja tavallinen kaveri. Tietty sitten tää kalusto, mitä mä omistan, niin tää herättää kateutta ja ehkä myöskin joskus ne naiset, mitä pyörii tässä ympärillä, herättää kateutta. Mut kaikissa hommissa pitää tehdä vähän töitä, että pääsee huipulle.